puheenjohtaja Kurt Jättäväkilaisuus kun on paikalla. Ennen kuin varsinaisen palkintojako aloitetaan, niin kaksi asiaa, jos teillä hetkessä on. Meillä on ollut vähän täällä teknisiä ongelmia. Tässä talo kahdesta kerroksesta on yläkerran todennäköisen konkurssin takia katkaistu noin kiinteet netin, joka johtanut siihen, että me ollaan oltu aivan liian, tai nämä on ollut aivan liian, sitä on tullut pieniä kömmähdyksiä siitä, kun meidän kaupungin on kiertänyt tieto, ja mä oon jo informoitu, mutta täysin siitä johtuen, niin mitä me ei tiedetty etukäteen, että on kaikki kiinteettinen poikki. Me ollaan kotoa käyty haalimassa erilaisia mokkuloita, että me saa pitää poikkoa. Ja niin edelleen. Ja se ei kuulu meille, se kuuluu meidän vuokrasopimuksessa, se on Ritsiliiton asia. Ja jos tämmöisiä pieniä, esimerkiksi paritusvirheitä, niin kun ei välillä mikään linja pelaa. Ja niin edelleen, niin jatkaa niihin ja kaivelee. Muuten täällä olikin mun mielestä kiva. Ensin toiseksi asiaksi, ennen kuin mä jaan palkinnot, niin mä haluaisin vielä kerran onnitella Tamuristojaa. Se on ihan vaan näin henkilökohtaisesti Helsingin Shakkiliiton puolesta. Oli hienoa, että teit meidän turnauksessa, että me olemme siitä ylpeä. Edellisessä meidän turnauksessa Seth Sarver teki kansainvälisen mestarin. Niin kuulossa. Hienoa, tosi hyvä. Joo. Eli meidän mittapuussa nämä on isoja asioita. Totta kai. Ja ennen kuin siirrytään tähän vielä, tähän mä vähän jännitän täällä, niin mä haluan nimenomaan kiittää perhe Ristojaa. Mä luulen, että me Kuumaksen kanssa puhuttiin, että Suomen ja joka maailman mittapuussa teillä on kaksi shakkimestari poikaa. Mistä löytyy se toinen perhe? Onneksi olkoon. No kiitos. Siis polka eli sisarukset on kyllä hurja. No joo, mutta siis joka tapauksessa joka poikaa, jotka on vähän teiniässä pikkusen, ne rupeaa katselemaan jotain ihan muita asioita. Tämä on tästä. No niin, nyt mennään sitten tähän varsinaiseen seremoniihin. Me ollaan vähän tylsiä ja me ei koskaan oikein keksitä muita hyviä palkintoja, niin me tyydytään tähän rahaa. Ja niin kuin varmaan ei ole mikään yllätys, jos on tehnyt mestarituloksen, että joutuu ottaa sen parhaamman kanssa. Voittaja tietenkin, Samuli Istanen. A-ryhmästä kakkosen, onko nyt oikein? Se oli itse asiassa, joo. Siellä 3,5 pistettä saavutti 3 pelaajaa, joista vertailujärjestyksessä niin toisena on pidemestari Pekka Köykkä. Ihan kova valinta. Katsotaan mikä Kreikan tilanne huomenna, miten Euroopassa menee. Sitten 3,5 pisteellä kolmantena Teemu Virtanen Nurmijärven shakkikerhon. Ja edelleen 3,5 pisteessä 4. Henrik Lundqvist ja Nokstras shakkikerhon. Se on kyllä aina se järko Finskaita. Okei, häädy. Eli siinä on A-ryhmän palkittu, siirrymme B-ryhmän puolelle. Siellä ei tarvittu jako on mennyt 3. palkinto vertailun perusteella, mutta muuten B-ryhmän voittaja. 4,5 pistettä Helsingin Shakkiklubista Aapo Käkränen. Onneksi olkoon. Ja siitä kuuluu se ruskea kirja. Toisena Etelä-Vantaan shakkia edustava Jere Lindholm. 4 pistettä. Kolmeen ja puoleen pisteeseen päätyi 3 pelaajaa, joista paras vertailu oli Marko Koivumäellä Loimaan shakkikerho.
Niin on tehty se pelaajien ja puheenjohtajan kannalta miellyttävin tilaisuus, mutta kaikille vielä kerran kiitos, että tulitte tänne meidän turnaukseen. Nähdään taas, pidetään vähän heinäkuuta lomaa, mennään Vammalaan, kuka lähtee, Sastamalaan ja aletaan sitten painaa syksyyn. Tervetuloa ja oikein hyvää kesää!